kahvi on varmaan maailman menestynein kasvi, siis siihen nähden, että se lähti leviämään pieneltä ylängöltä Etiopiasta, kun ihmiset tajusivat, miten hyvä päihde kofeiini on. Ainakin tiede- ja ruokakirjailija Michael Pollanin mukaan noin 90% maailman aikuisista käyttää kofeiinia joka päivä. Eli joo, se on käytännössä maailman käytetyin päihde. Tänään oli pakko testata sen takia uutta suomalaista energiajuomaa Kiliä. Se tehdään kahvimarjojen hukkaan menevästä osasta. Eli kun kahvipapu otetaan talteen paahtamista varten sieltä marjan sisältä, niin se marja eli kaskara, niin se vaan jää yleensä yli ja heitetään pois. Eli tää on käytännössä täydellinen hävikkijuoma ja kyllä tää maistui saunassa tosi hyvältä. Tosin nyt mä alan sitten tästä tajuta, että tässä on kofeiinia. Saa nähdä, miten uni tulee tänään. Mä oon nimittäin pitänyt nykyään tiukkaa linjaa siitä, että mä en juo kahvia enää puolen päivän jälkeen, ettei yöunet menisi pilalle. Kofeiini nimittäin vaikuttaa kellon ympäri. Mutta siis kahvi, maailman menestyneen kasvi, joo. Siis sitähän viljellään kaikkialla sillä ilmastovyöhykkeellä, missä se suostuu kasvaa. Ja toki on paljon monia muitakin syitä torjua ilmastokriisiä, mutta mun kahvi todella taisteluarvoinen.